mitä tarinaa me ollaan tekemässä todeksi, niin se tulee olemaan myös niin kuin kilpailuvaltti. Strategia tulee olemaan niin kuin rekrytointimarkkinassa kilpailuvaltti. Tervetuloa Pelastetaan strategiaohjelman pariin. Mun nimi on Antti Haapakorva ja tavoitteenani on yhdessä mielenkiintoisten vieraiden kanssa tehdä strategiasta helposti lähestyttävä ja inspiroiva työkaveri, joka tuo motivaatiota ja merkityksen tunnetta arkeen. Tervetuloa Pelastetaan strategia-podcastin pariin. Minun nimi on Olli Paavola ja meillä on tänään Q&A-kysymyksiä ja vastauksia strategiasta jakson toinen osa. Ja vieraana minulla on Mika Sutinen. Tervetuloa. Kiitos. Viime kerralla kävimme läpi strategiatyöhön yleisesti liittyviä kysymyksiä sekä tekoälyyn että vastuullisuuteen liittyviä kysymyksiä. Ja tässä jaksossa meillä on vähän uudet teemat. Puhutaan työntekijöistä, kulttuurista, viestinnästä ja johtamisesta. Millä mielin mukana? Oikein hyville mieliä. Musta se on hauskaa, että itse asiassa rakentaa niin kuin hauskan sillan sen meidän edellisen kerran keskustelun välillä, kun puhutaan vastuullisuudesta ja työntekijöistä, niin se teema, mikä meillä nimittäin siinä edellisessä jaksossa jäi keskustelematta, niin oli se, että mikä ton vastuullisuuden merkitys on tänä päivänä siinä, että saat parhaat ihmiset sulle töihin. Juuri näin. Ja se on ehkä semmoinen teema, jota meidän kannattaa tässäkin kosketella. Kyllä, kyllä. Lähdetään koskettelemaan ja lähdetään kulttuurista liikkeelle. Klassinen sanonta, kulttuuri syö strategian aamupalaksi ja lounaaksi, niin miten sä näet tämän vastakkainasettelun strategian ja kulttuurin välillä? No varmasti siinä on niin kuin totta toinen puoli ja lieneekö kokonaankin, mutta se mistä mä en pidä ja joka saa aikaan niin kuin suhteellisen voimakkaan reaktion, niin on se, että silloin kun tähän sanontaan niin kuin liittyy semmoista antautumista, jotenkin niin kuin antautumista sen osalta, että joku asia ei olisi johdettavissa. Kyllä. Että se on musta jotenkin kauhean harmillinen kommentti siitä näkökulmasta, kun mä ajattelen itse niin, että kulttuuri on johdettava asia samalla tavalla kuin kaikki muutkin asiat, mutta se aikajänne on vaan täysin erilainen. Koska strategiastahan me voidaan päättää. Kyllä. Kulttuuri meidän on pakko ansaita. Me ei voida kulttuuria päättää. Kulttuuri on kuitenkin se, mitä tapahtuu arjessa. Ja kulttuuri on myös osa ihmisten ajattelua. Ja sen takia se on niin kuin asia, joka niin kuin johtamisella on paljon pidemmällä aikavälillä vaikutettavissa kuin monet muut asiat. Ja mä luulen, että aika monta kertaa johdon turhautuminen, mikä niin kuin osittain liittyy tuohonkin vertaukseen, niin on se, että meiltä vähän puuttuu se kärsivällisyys ja ymmärrys siitä niin kuin johtamisen aikajänteestä ja hyväksyntä sille, että kulttuurin muutos on aina niin kuin todella pitkäjänteinen ja sitkeä projekti. Kyllä. On varmaan aika selvää, että toteutuakseen strategia tarvitsee tai ainakin hyötyy tietyn tyyppisestä kulttuurista, joka on muutosmyönteinen, ja me on saatu kuljakysymys myös tähän liittyen. Millainen kulttuuri tukee strategian toteutumista ja sen edellyttämää sopeutumista jatkuvaan muutokseen? Onpa mainio kysymys. Se itse asiassa tuossa, kun kuuntelin sun kysymystä, niin totesin sen yhden näkökulman, joka jäi äskeistä sanomatta, mutta se itse asiassa tulee tämän kysymyksen myötä, että nyt on hyvä huomata se, että on erilaisia kulttuureja, jotka on yhteensopivia erilaisiin strategioihin. Ja kulttuurihan pitäisi olla siis tarkoituksenmukaisuuskysymys. Otetaan esimerkki. Otetaan halpahinta lentoyhtiö. Tämmöinen kustannusjohtaja lentoyhtiö. Niin sen kulttuurin on pakko perustua ihan eri asioihin kuin semmoisilla yrityksillä, joiden liiketoiminta perustuu semmoiseen niin kuin todella rikkaaseen, siis kokemusrikkaaseen tavallaan asiakaskokemukseen. Että jos mietitään niin kuin ylellisiä 7-tähden hotelleja ja muuta, niin mehän puhutaan ihan erilaisista kulttuurista. Ne sankaritarinat on erilaisia,
ne palkitut käyttäytymismallit, ne kulttuuri ilmentyvät on väistämättä jollain tavalla erilaisia. Ja mä ajattelen itse sillä tavalla, että kun yritys päättää strategiasta, niin yritys päättää samalla siitä, mihin suuntaan me sitä kulttuuria pyritään ohjaamaan. No sitten on niin voimakkaita kulttuureja, että ne tavalla tai toisella ohjaa sitä strategiaa. Mm. Ne kaventaa sitä johdonvalintaa. Mm. Tämä on mielenkiintoinen kysymys. Sä voit ajatella, että sulla on strategia ja sen jälkeen sä pyrit muuttamaan kulttuuria, joka olisi yhteensopiva sen strategian kannalta. Ja sitten on tavallaan niin vahva kulttuurinen DNA, että itse asiassa se kaventaa sitä sun valintaa. Ja mä kerron tästä jälkimmäistä esimerkin. Kun mä olin Mustajamirin toimitusjohtajana, niin yhtiön koko historiassa, niin mehän palkattiin sinne ihmisiä, jotka on ensinnäkin lemmikkiharrastajia ja sitten toissijaisesti ihmisiä, jotka rakastaa ratkoa muiden lemmikkiharrastajien ongelmia. Että se, että ei oikein riitä, että tykkäät koirista, vaan pitäisi tykätä myös niistä ihmisistä ja olla ikään kuin sitä halua ratkaista lemmikkiomistajien ongelmia. No, koko se henkilökunta oli virittäytynyt sillä tavalla, se kulttuuri oli semmoinen, että itse asiassa ne lemmikit oli niille ihmisille ja on tänäkin päivänä niille ihmisille paljon tärkeämpiä kuin tämä firma. Jos nyt ollaan ihan niin kuin totta puhutaan. Joka niin kuin johtaa siihen, että mitä mä voin toimitusjohtajana strategiassa valita. Niin mähän voin strategiassa valita tämän porukan kanssa ainoastaan niin kuin vahvan sitoutumiseen niin kuin korkeaan laatuun. Ja niin kuin ajatus siitä, että myytäisiin jotakin vähän halvempaa ja huonompi laatusta ja niin kuin tehtäisiin jotakin sellaista, joka ei pidä ihan totta eikä ihan kutiaan niin kuin markkinoinnin avulla, niin se ongelma on se, että se jengi ei suostu myymään. Joka niin kuin tarkoittaa sitä, että se kulttuuri ja se DNA siinä organisaatiossa on niin voimakas, että se itse asiassa kaventaa sitä liikkumavaraa johdolle, että minkälaisen strategian mä voin valita. Ja Mustajamirihän ei ole tässä niin kuin ainut kertainen. Teoriassa mähän voisin mennä semmoissakin liiketoiminnassa sinne niin kuin halpa hinta, niin kuin matala laatu, niin kuin matala hintapiste, mutta ei siinä olisi mitään järkeä, koska sitten mä joutuisin käytännössä vaihtamaan sen koko 1800-päisen jengin, jolloin se ei ole niin kuin kovin fiksu liiketoiminnalle valinta. Ne. Teoriassa mulla on se vaihtoehto, mutta todellisuudessa ei. Ja täältä löytyy näitä tasoja tietyllä tavalla, missä liikkua. Tosi mielenkiintoinen lähestyminen ja pohdinta. Koetko, että yritykset miettii tätä riittävästi, että ne ymmärtää sen tavallaan sen hetkisen kulttuurin sopivuuden siihen laadittuun strategiaan? Koska mulla on tunne, että sitä ei välttämättä aina niin kuin tunnisteta. Ei, en mä usko. Mun mielestä jo ensinnäkin se, että ensinnäkin se ajatus siitä, että kulttuuri olisi jotakin semmoista, jota kuuluu tai voi johtaa, niin se ajattelu jo pelkästään on tosi monessa organisaatiossa niin kuin vieressä. Mm. Ja joskus jopa ajatellaan sitä, että se on vähän niin kuin tabu, että se on niin pyhä asia, että siihen ei saa koskea, että se vähän niin kuin on ihmisten yksityisasia tai jotakin muuta. Ja mä en voisi olla niin kuin enempää eri mieltä. Mm. Mun mielestä kulttuurin kuuluu ja täytyy olla niin kuin organisaatiossa niin kuin ainakin tavoitteellisesti johdettavissa. Sitten se, että kuinka hyvin se onnistuu, niin se on niin kuin ammattitaitokysymys, kuinka yhteensopiva se on, mitä haetaan sen niin kuin historian ja niin kuin niiden ihmisten arvomaailman kannalta, niin se on sitten toinen kysymys. Niinpä. Mutta mä luulen, että tätä asiaa ajatellaan liian paljon ikään kuin annettuna ja liian vähän semmoisena aktiivisen johtamisen kohteena. Juuri näin, kyllä. Hyvä, kiitos. Kulttuuristakin voitaisiin keskustella vaikka koko iltapäivän, mutta mennään eteenpäin. Meillä on hyviä kysymyksiä oikeastaan tuonne työntekijä-osaajapuolelle liittyen. Täällä kysytään seuraavaa. Osaajapula haastaa yrityksiä ja yhä useammalla on lähtöaikeita yrityksestä ja tätä niin kuin työpaikan vaihtamistrendiä on paljon myös tutkittu. Muun muassa Lähtijät podcastin tutkimuksessa todetaan, että 71% asiantuntijoista pohtii työpaikan vaihtoa. Kysymys jatkuu vielä näin, että näkyvätkö henkilöstöön liittyvät teemat, esimerkiksi työntekijäkokemus, ylisuhteisesti strategiassa? Joo, no nyt tätä podcastia nauhoitettaessa, niin me ollaan,
ollaan tietysti keskellä tämmöistä taloudellista notkahdusta ja jotenkin ajattelisin, että ollaan vielä semmoisessa vaiheessa, että sen notkahduksen pohja on niin edessäpäin ja nythän tämä näkymä hetkellisesti siitä, että kuinka hanakoita ihmisten vaihtamaan työpaikkaa, niin on nyt sitten niin kuin muuttunut. Ja se vaihtamishalukkuus on varmaan hetkellisesti hyytynyt johtuen siitä, että taitaa vähän joka yrityksessä olla enemmän se suunta siihen suuntaan, että on niin painetta vähentää kuin lisätä. Mutta ei se muuta sitä trendiä, joka sillä taustalla on. Että kyllä se tietysti keskeinen elementti tulee olemaan, jos me katsotaan tästä se 15-20 vuotta eteenpäin ainakin, sen pidemmälle ei ole tarkoituksenmukaista katsoa, niin kyllähän tämä kuva on hyvin ilmeinen, että se kisa niistä parhaista tyypeistä tai kisa yleensäkään kykenevistä ihmisistä niin tulee olemaan koveneva. Ja mä luulen, että strategian ja johtamisen merkitys siinä, että mihin yhtiöön ihmiset haluaa tulla töihin, niin se tulee olemaan entistä niin kuin keskeisempi sen merkityksellisyyden ja niin kuin tarkoituksenmukaisuuden näkökulmasta. Ja se, että mitä tarinaa me ollaan tekemässä todeksi, niin se tulee olemaan myös niin kuin kilpailuvaltti. Strategia tulee olemaan niin kuin rekrytointimarkkinassa kilpailuvaltti, mitä niin kuin suurimmassa määrin. Ja tietysti koko työntekijäkokemus. Ja tähän mä haluaisin yhdistää sen, mihin tuossa viittasin aikaisemmin, sen vastuullisuuden, koska niin kuin organisaatioiden, siinä edellisessä jaksossa viittasin siihen, että niin kuin vastuullisuuden haaste tänä päivänä on se, että oikein tuo kuluttaja ei ole siitä vielä valmis maksamaan noin keskimäärin. Poikkeuksia löytyy, mutta ei keskimäärin. Mutta mä uskallan väittää, että sen merkitys siinä työntekijäkokemuksessa on niin kuin taas vastaavasti ylisuhteisesti edustettuna jo nyt. Koska me vaan tahdotaan olla ihmiset semmoiset, että me haluttaisiin olla ylpeitä työpaikoistamme. Kyllä. Ja varsinkin tilanteessa, että se työnantaja kommunikoi ulospäin jotain, joka sisäisesti ei pidä paikkansa, tämmöinen niin kuin viherpesun tyyppinen ilmiö, niin ihmiset reagoi siihen tosi voimakkaasti. Ja jotenkin itse ajattelen se, että ne tyypit, jotka se niin kuin nimenomaan haluaisi pitää, niin ne on se, ne jotka niin kuin kokee sen moraalisen ristiriidan ja hakeutuu jonnekin muualle. Kyllä. Kun viittasit tuohon, että strategia on yhä enemmän kilpailuvaltti rekrytointimarkkinoilla, niin tarkoitatko myös sitä, että strategian pitäisi olla avoimempi sillä tavalla, että myös työnhakijat ovat tietoisia, minkälainen strategia yrityksellä on? Nyt on tämä aika tuore kirja, avoin ja suljettu strategia, mikä on tullut joku aika sitten julki, ja siinä on viitattu muun muassa tähän niin kuin Teslan aloittamaan tavallaan avoimen strategian kampanjan, jossa kerrottiin tavallaan kaikki strategiset salaisuudet auki ja ajateltiin, niin. Että se on niin kuin, sitä kummaksuttiin siihen aikaan, mutta sen jälkeen tietysti yhä useampi yritys on tavallaan tullut avoimemmaksi oman strategisen viestintänsä kanssa ja tavallaan niiden painopisteiden kanssa, mutta tarkennan oikeastaan tätä kysymystä, että miten sä näet sen? Niin, toihan on semmoinen kysymys, että tuohon on kyllä niin kuin täysin mahdoton antaa semmoista niin kuin yleispätevää kommenttia, koska yritykset toimii niin erilaisissa tilanteissa ja niiden strategioiden innovaatioaste on tosi erilainen. Ja jossain, jossa on mielekästä pitää se strategia niin kuin tietyllä tavalla suljettuna sen seurauksena, että sillä voitetaan aikaa ja vallataan jotain semmoista markkinaa, jossa sitä ei haluta jakaa jossain muualla, jossa se on joka tapauksessa niin kuin ilmeistä. Kyllä. Siitä on enemmän hyötyä. Niinpä. Rekrytoinnin kannalta mä en oikein näe sitä vaihtoehtoa, että varsinkaan avainhenkilörekrytoinneissa me voitaisiin tehdä onnistunutta rekrytointia ilman, että me ollaan sen strategian osalta avoimia. Juuri näin. Ne on toki tietysti luottamuksellisia keskusteluja, mutta sen suojaaminen pelkästään, koska niin kuin, jos mä ajattelen sitä, että vaikka tänä vuonna tehtyjä avainhenkilörekryjä, jotka mulla on siis toimitusjohtaja rekrytointia tai sitten ylintä johtoryhmää, niin keskeinen oma tavoite on aina se, että mitä tahansa tapahtuukaan prosessissa, niin on se, että se kuva, jota me ollaan kommunikoitu
rekrytoitavalle, niin täytyisi olla mahdollisimman realistinen ja totta. Koska pahinta on, mitä voi tapahtua, niin on sitten, ihminen tulee uuteen työhön ja pettyy. Niinpä. Koska se kuva on ollut väärä. Ja se on niin kuin lyhytnäköistä. Kyllä. Ja mä en oikein tiedä, että miten niin kuin kommunikoida sitä ilman, että kommunikoisi strategiaa ja sitä näkemystä ja niitä valintoja. Niinpä. Siis nimenomaan niin kuin strategiassa sitä näkemystä, että se kysymys siitä, että kuvitellaan tilannetta, että sä olisit toimitusjohtaja, mä olisin haastattelemassa sua toimitusjohtajatehtävään, tai sä olisit toimitusjohtajakandidaatti. Niin se, että mä jättäisin kertomatta sen, että mikä on mun näkemys tämän yhtiön kilpailukyvystä tällä hetkellä, mihin me uskotaan näkemyksenä, että mihin tämä maailma on menossa, ja mitkä on ne meidän valinnat tällä hetkellä, mihin me satsataan, niin tietyllä tavalla siihen tarinaanhan me rekrytoidaan ihmisiä niin kuin mukaan soutamaan siihen kyllä, veneeseen. Kyllä. Toimitusjohtaja tietysti eri asia, että toimitusjohtaja voi tulla myös ja viedä sitä haluamaansa suuntaan. Kyllä. Joka voi olla toimitusjohtajalle myös sit mahdollisuus todeta, että oikein hyvää, mutta näillä twiikkauksilla taisi vielä parempia. Se on tietysti toimitusjohtajan duunikin, mutta en oikein näe sellaista vaihtoehtoa, että olisi mahdollista tehdä onnistunutta rekrytointia ilman, että sen strategian kanssa oltaisiin avoimia. Näinpä. Ja tästä me päästään oikeastaan aika luontevana aasinsiltana tähän viestinnän teemaan. Ja kun me puhutaan tuosta suljetusta strategiasta, niin sillähän viitataan useimmiten juuri siihen, että siinä on yksittäinen henkilö tai yksittäiset henkilöt, joiden tavallaan niin kuin takana strategia on ja jotka viestivät siitä tosi varovaisesti ulospäin, mutta myös sisällepäin. Strategian viestintä omalle henkilöstölle on tietysti vaikea laji ja laji, joka on tietysti kriittinen sen osalta, että strategia tulee ymmärretyksi ja sitä kautta sen jalkautuminen on mahdollista. Me on saatu useampikin kysymys tähän viestintään liittyen ja ensimmäinen kuuluu tällä tavalla. Millaisia viestintään liittyviä haasteita strategiatyön yhteydessä yleensä esiintyy? Millaisia kokemuksia sinulla on onnistuneesta strategiaviestinnästä? Onpa hyvä kysymys. Mä jotenkin haluaisin laajentaa tätä vielä vähän laajemmaksi, että millaisia ongelmia niin kuin yleisesti ottaen viestintään liittyy, koska se liittyy niin kuin tähän kysymykseen. Menneinä aikoina, kun podcastien sijaan kuunneltiin radiota, niin muistan kerran kuunnelleeni radiosta tuon Tapio Hintikan, niin kuin legendaarisen toimitusjohtaja Tapio Hintikan haastattelu, jossa häneltä kysyttiin, että minkä neuvon hän haluaisi antaa 30 vuotta nuoremmalle itselleen, jos olisi se mahdollisuus. Ja se jäi jotenkin mieleen ehkä sen takia, että siltä on ollut paljon apua sen jälkeen, niin oli se, että hän haluaisi kertoa itse 30 vuotta nuoremmalle itselleen se, että se, miltä minusta maailma näyttää, ei ole se, miltä se näyttää muiden mielestä. Että jos katsotaan poliittista keskustelua, niin vaikka monesti meistä se tuntuu siltä, että vastakkaisen poliittisen kannan edustaja, että ne niin kuin huijaa itteensä, niin mä uskallan väittää, että Riikka Purre ja Li Andersson on vilpittömästi sitä mieltä, että se, miltä heistä maailma näyttää, niin on se oikea tapa tarkastella. Ja ne on täysin vilpittömiä siitä, että se heidän kuvansa on niin kuin se aito ja oikea, vaikka se on niin kuin todella voimakkaasti toisistaan poikkeava. Tämä siirrettynä niin kuin liiketoiminnan kontekstiin, niin kyllähän meidän kaikkein suuri ongelma viestinnässä on se, että me ei ymmärretä sitä, että ne muut, jotka ei ole asioihin yhtä vihkiytyneitä, niin ne ei niin kuin katso tätä samoilla silmillä. Ja me on tosi vaikea niin kuin siirtyä ja mennä sinne maailmaan. Se kyllä. On myös niin kuin ihan tismalleen samaa niin kuin siinä asiakasnäkemyksessä ja asiakaslähtöisyydessä. Ja kaikkein keskeisin harha ja haastehan meillä on se, että me ollaan yleensä hallituksina ja johtajina ja milloin missäkin roolissa, niin me ollaan näitä asioita niin lähellä, että me ei enää tunnisteta, että mitä pitäisi niin kuin yleistiedolla tietää, joka niin kuin asettaa niin kuin valtavia haasteita siihen strategiaviestintään, koska me viestitään niin kuin omista lähtökohdistamme. Kyllä. Ja tämä on minusta niin kuin johtamisen ja oikeastaan kaiken kanssakäymisen yksi aika keskeinen elementti on se, että sen asian hyväksyminen joka päivä, joka hetkessä, että maailma tai tämä asia, mistä keskustellaan, niin ei siitä toisesta ihmistä lähtökohtaisesti näytä samalta kuin meistä.
just näin. Kun me ollaan aina jonkun historian tuotteita. Joo, ja se on varmaan tämmöinen niin kuin viestinnän vaikeus ihan meidän kaikessa elämässä, että tulla niin kuin ymmärtää toisen osan lähtökohtia. Joo, joka niin kuin johtaa siihen ajatteluun vaikka tässä strategiassa, niin on se, että me monta kertaa ajatellaan sitä, ja monta kertaa se strategiaviestintä on semmoista tulostamista sieltä johdosta toiseen suuntaan. Ja ihan samalla tavalla, kun opetetaan myyntityössä, että asiakasta pitäisi kuunnella, niin kyllähän meidän pitäisi pystyä pääsemään tilanteeseen, jossa sitä käydään enemmän dialogina. Jossa johto kuuntelee, reagoi, vastaa kysymyksiin, ottaa kantaa näkemyksiin ja sitten se, että se näkemys muodostuu semmoisen jonkinlaisen dialogin kautta. Kyllä, kyllä. Ja sitten jos sulla ei ole kulttuuria, etkä sä oot tavallaan ansainnut sitä luottamusta, että ihmiset olisi valmiita käymään ikään kuin johdon kanssa tämmöistä keskustelua, niin sitten me ollaan vähän pulassa. Niinpä, niinpä. Meillä on toinen kysymys tähän oikeastaan jatkumona. Millaisia viestintäkanavia ja käytänteitä suosittelet strategian tehokkaiseen viestintään organisaatiossa? Niin, ehkä vastaus on se, että kun mulle tämä ei ole niin kuin välinelaji. Niin. Mulle se ei ole niin kuin välinelaji ja tämä ei ole niin kuin tiedotuslaji. Siis ensinnäkin mehän joudutaan tekemään sitä viestintää eri ihmisten toimesta, eri sanoin, eri kanavissa, yleensä paljon enemmän kuin mitä me kuvitellaan, että mikä olisi tarpeellista. Ja sitten se, että kaikki semmoiset formaatit, jossa pystytään käymään aitoa keskustelua, debattia, väittelyä, tilanteita, joissa ihmiset lähtökohtaisesti olisi toivottavasti asioista eri mieltä, ne on kaikkein hedelmällisimpiä, kyllä, joka antaa mahdollisuuden perustella, antaa mahdollisuuden semmoiseen niin kuin reaktiiviseen tietyllä tavalla niin kuin pallotteluun. Niin nehän on niin kuin viestinnän kannalta paljon parempia tilanteita kuin, niin kuin pönöttävät tiedotustilaisuudet. Näinpä. Ja mun mielestä niin kuin jotenkin se ajatus pitäisi mennä niin, että kun vaikka strategiasta keskustellaan, niin tämmöinen tiedotustilaisuus, jossa johto kertoo koko porukalle, niin senhän pitäisi olla niin kuin avaussyöttä. Ja sitten siitä seuraa pallottelua, ja mitä pitempi palloralli, niin sitä parempi. Niin, ja sitä puhetta pidetään arjessa ja sitä, jatkuvasti. Joo, ja jotenkin ymmärretään se, että monta kertaa, mitä monet ajattelee, että se on sen viestinnän loppu, niin se on vasta alku. Näinpä. Se on jotenkin itselleni, että jos miettii, että mikä osa johtamisesta on viestintää, ja sitten miettii toisinpäin, että mikä osa johtamista ei ole viestintää, niin ihan kauheasti ei jää. Niinpä, niinpä. Kuitenkin työelämä on siinä suhteessa muuttunut, että meillä on tietysti covidin jälkeen hybridityö yleistynyt, ja meillä on siihen liittyen kysymys, eli kun etätyö ja hybridityö ovat tulleet jäädäkseen, miten tämä haastaa tai helpottaa strategiaviestintää? No ei ainakaan helpota millään näinpä tavalla. Ei ainakaan, niin kuin, jos tässä varmaan ei ole kovin monta yksiselitteistä kysymystä, mutta en oikein keksi mitään sellaista, mikä etätyössä ja hybridityössä niin kuin helpottaisi. Se, minkä ennen organisaatiossa sait tavallaan niin kuin ilmaiseksi sen, että ihmiset on samassa tilassa ja käytäisi niitä vapaamuotoisia keskusteluja, niin sen osalta joudutaan, eikä se ollut helppoa silloinkaan, niin sen osalta nyt joudutaan olemaan paljon systeemisempiä. Niin kuin tavallaan se, että syntyisi niitä keskusteluja, joissa käytäisi vapaamuotoisempaa niin kuin ajattelua ja pallottelua ja viestinvaihtoa. Ja se, että mikä on niin kuin tosi jännä se, että ennenhän organisaatiot vähän niin kuin tiimiytyikin ilmaiseksi. Ja nyt ne ei niin kuin tiimiydy etätyömallissa millään, että sekin joudutaan niin kuin tavallaan, siihenkin joudutaan niin kuin investoimaan. Kyllä. Mä en oikein niin kuin näe tässä maailmassa, ja tämä ei ole niin kuin kannanotto siihen, että onko tämä niin kuin muuten kehitys mihinkään niin kuin suuntaan, mutta niin kuin johtamisen, johdettavuuden, strategian sitouttava vaikutus, se mistä näkökulmasta tahansa, niin tässä hybridin maailmassa on kovin vähän niin kuin asioita, jotka olisi jotenkin helpottanut meidän työtä, pikemminkin päinvastoin. Näinpä. Koko johtamisen kuva on muuttunut. Mietitään sitä niin kuin, tavallaan paradoksia.
ihmiset kertoo ja varsinkin työelämään tuleva nuori sukupolvi kertoo, että he haluaisivat paljon enemmän palautetta. He haluaisivat myös sitä korjaavaa palautetta, että he myös mahdollista niin kuin kehittyä. Ja sitten sä näet niitä ihmisiä ja oot samassa tilassa ja seuraat niitä niin kuin toimessaan ehkä neljäsosan siitä ajasta pahimmillaan verrattuna vanhaan maailmaan. Et jos niin kuin miettii sitä, että no annappa siinä nyt sitten palautetta, kun itse Kyllä. asiassa seuraat enemmän tuloksia ja koko ajan näet vähemmän, että kuinka se Niinpä. Ihminen toimii, kun hän ei ole läsnä. Niinpä. Joo, ja se on tietysti mielenkiintoista nähdä myös tämän niin kuin hybridityön osalta, että mihin asentoon tämä työelämä vääntyy seuraavassa vaiheessa. Niin, se on tosi mielenkiintoista, että siinä on ollut paljon ennusteita. Ja monet niistä on ainakin lyhytaikaisesti mennyt niin kuin aika vihkoon, Niinpä. Mikä on aina kaikkein kiinnostavaa. Kyllä. Ei ole kiinnostavaa se, että milloin olet ollut oikeassa, vaan kaikkein kiinnostavinta on ne hetket, kun olet ollut väärässä. Niinpä. Vaikuttava strategia muuttuu teoiksi. Poimi vinkit käytännönläheiseen strategiatyöhön oppaastamme osoitteessa talentree.fi kautta lataa-strategiaopas. Hyvä. Mennään viimeiseen teemaan, joka on aina yhtä tärkeä, eli johtaminen. Ja me on johtamisestakin saatu kysymyksiä, nimenomaan johtamisesta suhteessa strategiatyöhön. Ensimmäinen kysymys kuuluu näin, että miten johtamisen pitäisi muuttua, jotta yritykset voivat menestyä jatkuvasti muuttuvassa liiketoimintaympäristössä, tai tarvitseeko sen muuttua? Joo, jälkimmäisen kysymyksen, riittääkö jos vastaan, että tarvitsee? Riittää. Joo, ei, ehkä se on reilua sitä kommentoida ja perustellakin. No nythän on paljon, jälleen kerran, nämä aina ne riskit, nämä yleistykset, mutta puhutaan nyt keskiarvoilla, niin kun me puhutaan vielä sitä työntekijäkokemuksesta ja ihmisistä ja ihmisten sitoutumisesta, niin nythän ensinnäkin mennään suhteessa johtamiseen siihen, että kun me käydään tätä kovenevaa kisaa niistä parhaista tyypeistä, niin aika moni valitsee ei niinkään sitä, että mihin firmaan menee, vaan se, että kenen kanssa haluaa tehdä töitä ja kenelle haluaa tehdä töitä. Et mielenkiintoista on huomata se, että ihmiset entistä voimakkaammin seuraa niin kuin hyviä esihenkilöitä, Kyllä. hyviä johtajia. Se on varmaan niin kuin yksi kysymys. Se, että meillä yksilön mahdollisuus valita se, että missä ja mitä hän tekee työkseen kasvaa, niin se asettaa entistä kovenevia paineita niin kuin laadukkaalle johtamiselle. Tämä avoimuus, läpinäkyvyys asettaa paineita. Mä uskon, että johtamista tulee aito kilpailutekijä, mitä se osittain on jo nyt. Mutta enenevässä määrin mä luulen, että me tullaan näkemään, että se kyky saada ne parhaat tyypit töihin, ja töihin sun kanssa, joko sun yhtiön tai tämän muuten kumppaniksi sun kanssa, niin se tulee olemaan entistä keskeisempi kilpailutekijä. Ja vaikka niin kuin asiantuntijapalvelutyössä ollaan siinä tilanteessa, että se on tosi yksinkertainen malli, että saat asiakkaaksi parhaat firmat, saat töihin sun kanssa parhaat tyypit, ja se positiivinen kierre, mikä siitä syntyy, niin se tuntuu tosi simppeliltä ja helpolta, joka aika monella toimialalla se positiivinen pyörä kääntää negatiivinen pyörä, ja se johtaminen on siinä niin kuin aika lailla sen kaiken keskiössä. Sitten se, että mitä se tarkoittaa niin kuin käytännössä, niin se tulee tarkoittamaan kaikissa osa-alueissa enemmän, ehkä mä nyt toista itseäni, kuitenkin semmoista dialogia ja sitä dialogia siinä johtamisessa. Sitä semmoista niin kuin keskustelun perustuvaa, viestintään perustuvaa, niin kuin aidosti palautteeseen reagoivaa, ja aidosti osallistuvaa. Mehän puhutaan osallistamisesta ja osallistumisesta niin monta kertaa vähän samassa hengessä kuin tästä vastuullisesta, että se on tämmöinen tick the box, että no nyt on kysytty, mutta sitten oikeasti sillä, että mitä ihmiset sanoo, niin ei ole kauheasti väliä, koska valinnat on jo tehty. Kyllä. Ja mä luulen, että me tullaan näkemään toimintaympäristö, jossa me joudutaan entistä voimakkaammin ottamaan se tavallaan se dialogin lopputulos huomioon, niin mä keskiarvoilla mitään, niin mä uskon, että se tulee olemaan entistä isompi osa sitä johtamista. Just näin. Sä oot usein käyttänyt sitä
lausetta tai fraasia, että et usko siihen, että tulevaisuuden maailmassa tai nykymaailmassakaan ihmiset enää aidosti sitoutuu mihinkään päätöksiin kuin sellaisiin, jossa he on itse ollut jollakin tavalla mukana. Niin, niin tämä on ollut yksi mun, mun niinku tavallaan niinku kantavia ajatuksia ja vuosikausia, ja mä oon vuosi vuodelta enemmän sitä mieltä. Mm. Niinpä. Et tota, niin kuin sanoin, että on paljon asioita, missä on ollut väärässä, mutta, mutta tästä ainakin toistaiseksi pidän kiinni. Ja mun mielestä trendinomaisesti mennään koko ajan siihen suuntaan. Just näin. Ja tota, jollain tavalla kyllä ne parhaat tyypit, joista kaikkein eniten kisataan, jos tämmöinen laadullinen arviointi yleensäkään ihmisistä sallitaan, niin ne parhaat ja niin kuin lahjakkaimmat tyypit alalla kuin alalla, niin kyllä ne haluaa olla mukana semmoisessa, missä he voi todeta, että heillä on joku oma mahdollisuus ollut vaikuttaa siihen suuntaan ja siihen valittamaan strategiaan ja tavallaan niin keskeisiin päätöksiin, mitä liiketoiminnassa tehdään. Niinpä, niinpä. Hyvä, kiitos. Monipuolinen, kattava vastaus. Seuraava kysymys on mielenkiintoinen. Liittyy toimitusjohtajuuteen ja toimitusjohtajan rooliin. Se kuuluu seuraavasti. On olemassa monenlaisia toimitusjohtajia ja hyvä toimitusjohtaja voi olla monella eri tavalla. Miten näet toimitusjohtajan roolin ja persoonan merkityksen strategiatyön onnistumisessa? Miten johtaja voi varmistaa, että hänen johtamistapansa tukee yrityksen strategisia tavoitteita? Oho, kiinnostava kysymys. Tota, ensinnäkin siihen ajatukseen, että on tosi monenlaisia toimitusjohtajatyyppejä, jotka voi olla menestyviä. Ja ehkä sitten kysymys on sitten sen jälkeen siitä, että mitä on ne johtoryhmän muut roolit, jotka sitten täydentää sen kuvan täydeksi. Et sulla voi olla introvertti toimitusjohtaja, joka on lahjakas muodostamaan näkemyksen, joka tiedostaa sen, ja sitten hän ottaa ikään kuin se viestintäkykyisemmän kumppanin semmoiseen rooliin, että hänellä on myös mandaatti kommunikoida. Se on mahdollista. Kyllä. Onko se optimaalista? Ei välttämättä, jos saisi valita, koska kuitenkin se toimitusjohtajan rooliin kuuluu se viestintä, vahva viestintärooli. Sitten on toimitusjohtajia, jotka on tosi vaikea selkosia. Heitä on vaikea ymmärtää, mutta ne tarvitsee rinnalle joku semmoinen, jolla on sitten se kirkkaus ja selkeys, jolta sitten oikeasti kysytään, että mitäs toi nyt niinku oikeasti, kuulosti fiksulta, mutta mitäs toi nyt oikeasti tarkoitti. Kyllä. Et jotenkin mä ajattelen sitä, että johtaminen on niinku tiimityötä, mutta kyllä se viestintätaito ja viestintäkyky ja kyky niinku kommunikoida ja muodostaa jotenkin niinku kuvaa siitä, että mihin suuntaan ollaan menossa, niin on niinku sen koko johdon tehtävistä yksi varmaan keskeisimpiä. Kyllä. Ehkä niin kuin mä jotenkin laajentaisin sen kysymyksen katsomaan sitä johtoa kokonaisuudessaan ja katsomaan sitä kätisyyttä. Et se on tänä päivänä enenevässä määrin tiimityötä, varsinkin vähänkään suuremmassa yhtiössä. Joo. Ja sä oot monen kertaan viitannut siihen, että olisi jotenkin tärkeää, että strategiaa ei myöskään jää liikaa toimitusjohtajan taakse, varsinkaan strategian toteutuminen ja seuranta. Että toimitusjohtajalla on myös kykyä sit jakaa sitä vastuuta ja delegoida. Joo, just näin. Ja sitten semmoinen niinku mielenkiintoinen havainto, että jos niinku katsotaan, että on paljon semmoisia organisaatioita, joissa se toimitusjohtaja kun vaihtuu, niin se seuraava leijeri tai se organisaation johtoryhmä tahtoo vaihtua, haluttiin tai ei. Ja se aika pitkälti mun mielestä on aika luonnollista, kun sitä miettii siitä näkökulmasta, että kuitenkin toimitusjohtaja on aina persoonia ja aina se uusi on ikään kuin erilainen profiili kuin se edellinen, vaikka kuinka koetettaisiin rekrytoida samanlainen. Ja sitten ne vahvuusalueet, niin toimitusjohtajan kuuluukin muodostaa se tiimi niin, että hän hakee itseään niin kuin täydentäviä ominaisuuksia. Niin kuin valveutunut fiksu toimitusjohtaja täydentää sen johtoryhmän sen näköiseksi, että ikään kuin se johtamisen jonkinlainen timantti on niin kuin täynnä, että ne kaikki roolit on siinä tiimissä. Kyllä. Ja erityisesti ne roolit, mitä toimitusjohtajassa itsessään ei ole. Just näin. Kiitos. Viimeinen kysymys on laajahko, ja se on myös tämmöinen, tavallaan, että siinä on, sitä me saadaan ihan aidosti pohtia, mutta tämä kuuluu tällä tavalla.
Strategiatyö on yrityksissä myös aina oppimisprosessi, jossa vuosi vuodelta todennäköisesti kehitytään. Onko sinulla kokemusta, että miten strategiatyössä kehittymistä voi johtaa, miten organisaation kypsyysastetta strategiseen ajatteluun voi erissä kasvattaa ja miten osallistavalla strategiatyöllä parhaimmillaan voidaan edistää koko organisaation oppimiskyvykkyyttä? Mielenkiintoinen kysymys, kun tuossa äsken johonkin viittasit, että olipa monitahoinen vastaus, niin jotenkin itselle tuli semmoinen tunne siitäkin kysymyksestä, että me katettiin ehkä pieni siivu niistä näkökulmista, kyllä, jotka siihen kuuluu, ja tämä varmaan tässä tulee käymään vähän samalla tavalla. Ensinnäkin se, että musta asenteellisesti on niin kuin loistava tapa ajatella se, että strategia on niin kuin oppimisprosessi. Se aina synnyttää enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Juuri näin. Ja yksi keskeinen elementti siinä oppimisprosessissa on se että kun ajatellaan sitä, että meillä on näkemys ja me tehdään valinnat, niin se kiinnostava tavallaan paradoksi on se, että kaikkein eniten me opitaan niiden ensimmäisten kuukausien aikana, kun me ruvetaan toteuttamaan sitä strategiaa. Kyllä. Jos me se oppiminen jätettäisiin hyödyntämättä, ja todetaan, että nyt vaan tehdään niitä asioita, mitä on päätetty, niin se olisi aika hassua. Kyllä. Et jotenkin se uteliaisuushan pitäisi olla ja se niin kuin systemaattinen oppiminen pitäisi olla voimakkaimmillaan siitä pisteestä eteenpäin, varsinkin alkuvaiheessa, kun on valittu uusi suunta ja on ehkä täsmennetty sitä strategiaa. Ja sit pitäisi uskaltaa niin kuin altistaa itsensä sille pohdinnalle edelleenkin vielä, että onko tämä nyt niin kuin oikea suunta. Niin kuin olematta tietenkään niin kuin tavallaan linjaton. Se on varmaan niin kuin yksi kysymys kokonaisuudessaan. No sitten jotenkin se, että voitaisiko sitä, niin kuin sitä systemaattisesti sitä oppimista ruokkia, niin varmaan voitaisiin ruokkia sillä, että uskallettaisiin olla niin kuin hyvällä itseluottamuksella uskallettaisiin ikään kuin altistua sille kyseenalaistamiselle. Jos miettii niin kuin matkan varrella, myös niin kuin johtona. Kyllä. Jotkut ajattelevat, että hyvä johtaminen on jämäkkää määrätietoisuutta, ja se määrätietoisuus on se, että nyt mennään siihen suuntaan, mitä on valittu, ja suomalaista sisua arvostetaan, kyllä, ja kaikkea muuta. Kun jotenkin itse ajattelisin, että se itsetunto ja itseluottamus niin kuin johtamisen näkökulmasta on se, että tunnistetaan se, että koko ajan ollaan herkkiä sille, että saatettiin olla väärässä. Mutta se ei pitäisi johtaa semmoisen paranoiaan niin kuin jollain tavalla. Kyllä mun mielestä se, niin kuin se dialogikulttuuri on jotenkin, organisaation, niin kuin puhutaan kulttuurista, niin organisaatiokulttuurille olisi hyvä se, että me pystyttäisiin toimimaan sellaisella niin kuin ajattelulla, että jokainen valinta saattaa olla väärä, mutta me ollaan hyviä. Me ollaan niin hyviä, että todennäköisesti suurin osa niistä kuitenkin on oikeita. Mutta me ei vaan tiedetä, että mitkä oli vääriä ja mitkä oli oikeita etukäteen, joka niin kuin johtaa siihen, että me ollaan niin kuin kykeneviä, me lähtökohtaisesti tehdään yleensä oikeita valintoja, mutta silti jokainen yksittäinen valinta uskallettaisiin ikään kuin kyseenalaistaa riippumatta siitä, kuka sen on tehnyt. Ja niin kuin tuossa äsken sanoin itse asiassa niin kuin sattumalta, niin on se, että mulle ammatillisesti, jos mä otan tässä nyt tyylisesti itseni esimerkiksi, niin mä tiedän sen, että ammatillisesti, että mä oon tosi epätäydellinen, mutta mä oon riittävän hyvä aika moneen asiaan. Mä oon tosi monessa asiassa oikeassa ja sitten mä oon tosi monessa asiassa väärässä. Ja ne kiinnostavat asiat oppimisen kannalta ne asiat, missä mä oon ollut väärässä. Ja kun tätä strategiatyötä tekee, niin sitä aineistoa riittää. Viime vuosilta, että jos katsotaan verkkokaupan kasvua lineaarisesti, se, että miten uskotaan, miten kävi viime vuonna, mitä tapahtuu työntekijämarkkinalla lyhyellä aikavälillä. Nyt kun tämä markkina muuttui, niin tämä väliaikaisesti ottaa uuden suunnan ja niin edelleen. Niin, tätä aineistoa siitä, mutta ei se järkytä mun ammatillista itseluottamusta. Ja mun mielestä tämä pitäisi olla se ajattelu niin kuin jokaisella, että herkistyttäisiin niiden asioiden äärelle, että sitten kun huomataan, että ollaan oltu kollektiivista itse väärässä, niin kaikki kokoontuu sen ympärille ja toteaa sitä niin kuin aidosti, kyllä, uteliaasti sen, että onpa kiinnostavaa. Kyllä, kyllä. Koska siinä on ne oppimisen paikat. Joo, ja mä luulen, että tuossa on
ihan valtavan paljon saavutettavaa organisaatiolla keskimäärin. Joo. Niin kuin jännällä tavalla tästä tuon Kuitusen Mikon kanssa kirjoitettiin 2018 niin kuin tämä kirja nimeltä Mahtava Moka. Ja tähän niin kuin tietyllä tavalla liittyy tismalleen tähän tematiikkaan. Et niin kuin luontaista on meille se, että ihan fysiologisesti se, että kun me huomataan olemme väärässä, niin sehän aiheuttaa ihan niin kuin fysiologisen reaktion. Ja sitten kuitenkin niin kuin sille oppimiselle niin kuin parhaat eväät on just niissä paikoissa. Just niin. Ja vielä kollektiivisesti. Et ei pelkästään yksin, vaan kollektiivisesti. Kyllä. Et niin kun koko strategiatyön tematiikka hyötyy siitä ajattelusta, että me jotenkin niin kun löydettäisiin itsemme niin kun oikealla asenteella niistä ympäristöistä, missä me huomataan historiassa olemme väärässä. Kyllä. Virheistä oppimisessa tai oppimisesta oli kirjan aiheeksi. Ja viimeinen kysymys meillä oikeastaan onkin tämmöinen vähän jokerikysymys, että minkälainen strategiakirja sinun mielestä on vielä kirjoittamatta? Tai jos itse kirjoittaisit vielä strategiakirjan, niin mitä haluaisit vielä sanoa? Tämä on paha. Ehkä toistaiseksi senkin takia tässä voi olla semmoinen haaste, että mulle tietysti toi Pelastetaan strategiahan oli semmoinen puristus, johon kiteytyy tosi voimakkaasti se ikään kuin oma ajattelu siitä. Tokihan se ajattelu menee niin kuin koko ajan täsmentyy ja eteenpäin. Se on jatkuvassa muutoksessa, mutta ei ehkä merkittävällä tavalla niin, että siitä olisi uudeksi kirjaksi. Veikkaan, että muutama vuosi kun menee, niin tehdään päivitetty versio, joka sitten niin kuin täsmentää. Sitä, mutta olisiko siitä sitten niinku uudeksi kirjaksi. Ehkä se, että jos miettii, että mihin se voisi liittyä, niin kyllä tämä niinku strategian toteutus ja toimeenpano on semmoinen, että se saattaisi ansaita niinku oman opuksensa. Ja se varmaan olisi kombinaatio siitä, että mietittäisiin niinku erilaisia tapoja ratkaista se strategian toimeenpanon problematiikka. Ja sitten aika paljon onnistuneita ja epäonnistuneita keissejä. Just näin. Ja koska se on jotenkin itselleni semmoinen niin kuin jatkuva harmituksen aihe, että mä näen, että monissa organisaatioissa tehdään kyllä tosi hyviä päätöksiä, mutta murto-osa niistä koskaan oikeasti toteutuu, vaikka ne voidaan todeta siinä hetkessä, että ne on tismalleen oikeita. Mutta se on niin kuin jännä matka se, että on niin paljon helpompi päättää, kuin viedä niitä muutoksia läpi. Kyllä. Ja ainakin voidaan todeta, että strategian määrittelystä on kirjoitettu merkittävästi enemmän kirjallisuutta kuin strategian toteuttamisesta ja jakauttamisesta. Ja se jo itsessään tietysti niin tukee tuota sinun kommenttia. Joo, ja se on niin kuin kiinnostava, jos sallit sen verran tähän niin kuin loppuun, että itse käytän tällä hetkellä tosi paljon, kun jotenkin jos tästä on pakko niin kuin koittaa saada ihmisille konkreettinen kuva, että mistä puhutaan, niin mä oon olematta missään nimessä niin kuin kriittinen taloushallinnon näkökulmasta, mutta koettanut niin kuin miettiä organisaatiossa sitä, että kuinka valmiit prosessit ja toimintatavat organisaatiossa on budjettiin, talouden ennustamiseen ja niiden ennusteiden päivittämiseen. Jokainen firma tekee budjetin, jokainen firma tekee estimaatit, ne onnistuu. Siellä on rakenteet, rutiinit ja ihmiset ja vastuuhenkilöt. Ja sitten niissä samoissa yhtiöissä, kun kysytään, että no kuinka monella teistä, kun mä pidän paljon noita HHJ-kursseja Helsingissä ja Kuopiossa kotiseudulla, mutta tietysti määrällisesti niin kuin merkittävästi Helsingissä, niin kysyn aina ihmisiltä, että kuinka monella teistä on niin kuin samanlaiset systeemit, samanlainen systematiikka strategiatyöhön siellä organisaation sisällä kuin taloushallintoon ja budjetin tekojen ennustamiseen, niin käsien määrä niin kuin romahtaa. Et siihen ensimmäiseen kysymykseen kaikilla on käsi ylhäällä ja sit 30-henkisestä HHJ-porukasta niin 2 tai 3 nostaa sinne strategian kohdalle. Ja se on kauhean hassua. Niinpä. Että jos miettii merkityksen näkökulmasta, en siis väheksy millään lailla taloushallinnon kyllä. ikään kuin
merkitystä ja budjetoinnin ja talouden ennustamisen merkitystä, mutta jos mietitään, että millä on oikeasti vaikutusta yhtiön tulevaisuuden ja omistaja-arvoon, niin strategialla on mun mielestä merkittävästi suurempi kyllä. merkitys. Kyllä. Mutta meiltä puuttuu ne prosessit, systeemit ja se systematiikka. Ja siitä olisi kiinnostavaa tietysti kirjoittaa, jotta me ymmärrettäisiin, että meillä kuuluu olla se systematiikka. Kyllä. Jota me tänä päivänä ei monessa organisaatiossa ymmärretä, että ei meiltä edes mitään puuttuu. Niinpä. Hyvä. Maailma ei ole vielä valmis no tämän ei. Osalta. Ja, mutta meidän podcasti alkaa olla valmis siltä osin, että kysymykset on kysytty. Kiitos Mika jälleen kerran kiitos. Hyvistä ja pohdituista vastauksista ja kiitos kaikille kuulijoille ja hyvää kesää. Moi moi. Kiitos minunkin puolesta. Pelastetaan strategia on yhteisö, joka edistää ymmärrettävää ja arjessa näkyvää strategiatyötä. Lue lisää osoitteessa pelastetaanstrategia.fi ja liity mukaan Pelastuspartioon Facebookissa. Suorat linkit löydät ohjelman lisätiedoista. Olisipa kiva saada sinutkin mukaan.